näin helmikuun alkuun on varmasti hyvä vähän miettiä, miten liiketoimintaa voisi kasvattaa ja mistä päin maailmaa. On varmasti yksi markkina, joka on edelleen erittäin tuntematon suurimmalle osalle suomalaisista yrityksistä, ja se on Pakistan. Kuitenkin 240 miljoonaa ihmistä tarkoittaa paljon liiketoimintamahdollisuuksia hyvinkin eri alueilla. Huhtikuussa on taas aika Finland-Pakistan Business Summitin, nyt jo 12 kertaa. 23. ja 25. huhtikuuta Islamabadissa ja Karatsissa, eli 2 päivää täynnä tapaamisia, keskusteluita ja verkostoitumista. Toimit sitten esimerkiksi energian, opetuksen, digitalisaation, kaivosteollisuuden, ympäristöteknologian, terveydenhuollon, puolustusteknologian tai vaikka perinteisen tuonti-liiketoiminnan parissa, kannattaa ilman muuta katsoa, mitä Pakistan voisi tarjota. Nettisivulta fpbs.fi löydät lisätietoja, ja lisäksi tällä kertaa on mukana myös erikoista ohjelmaa, sillä jos olet suomalainen tekstituotteita, sisustustavaraa tai käsityötuotteita Suomeen tuova ja Suomessa myyvä yritys, kannattaa ilman muuta katsastaa, mitä FinPartnership on tuomassa molempina päivinä Pakistanissa huhtikuussa. Jos mietit, mistä Pakistanissa on oikein kysymys, niin katso aiheesta muutama kuukausi sitten julkaisemani videot. Linkit löytyvät tuolta alta kommenteista. Nähdään Pakistanissa.